pitkästä aikaa. Ja halusin taas tehdä putkeen video sen tauon takia. Ja nyt itse asiassa mä sain idean mun yhdeltä kaverilta yhdestä WhatsApp-ryhmästä, että tekisin videon, että mitä me ollaan hankittu jo meidän vauvalle. Ja mun mielestä se on ihan kiva idea, mutta näitä tavaroita ja juttuja on niin paljon, että mä en pysty esittelemään niin kuin puoliakaan, että mä esitän todella minimaalisen määrän, koska mulla oikeasti menisi varmaan vuorokausi näyttäessä niin kuin kaikki. Ja mä otin tosta nyt vaan semmosia joitain vaatteita, mitä mä oon itse ostanut. Suurimman osan mä oon saanut äitiltä noita vaatteita, koska no, minun jälkeeni on syntynyt niin kuin vielä mun 3 muuta sisarusta, eli meitä on yhteensä niin kuin lapsia 5, joten siltä matkalta on jäänyt aika paljon vaatteita. Ja mun nuorin sisar on niin kuin 3V, joten siltä jää koko ajan uusia juttuja, esimerkiksi rattaat ja turvakaukalo, ja sit on joitakin leluja jäänyt ja tosi paljon vaatteita, ja sit mun pikkusiskolta on jäänyt niin kun vaatteita tosi paljon, ja vielä joitakin vaatteita on, mitä on multa ja mun isoveljeltä vielä jäänyt, joten ne on ihania. Ja mä sit on ottanut niitä talteen, joten mun piti niin tosi vähän ostaa vaatteita, mut sit meillä on jo sänky täällä, mitä mä en tosiaan näytä vielä, koska se on niin kesken. Mä oon tekemässä semmoista koristelujuttua ja se on vielä vähän pahasti kesken ja toi seinä on kesken siitä vierestä ja sitten mä haluan sen verhon siihen, niin sen esittelen myöhemmin, niin kuin rattaat ja kaikki muutkin vasta niin kuin keväällä. Ja eli nyt mä oon siis 25 raskausviikolla, 25 plus 3 tai 4, jompikumpi. Eli alkaa olla jo aika paljon raskautta käyty. Ja vielä on noin 14 viikkoa siihen laskettuun aikaan, eli joku vajaa 4 kuukautta. Ja olo on kyllä sen niin kuin mukainenkin, että voisi jo niin kuin mennä aika vähän nopeammin. Että ei tämän mahan kanssa enää kauhean helppoa ole, vaikka se ei mikään yberiso olekaan. Mutta se vaikuttaa silti niin kuin nukkumista ja housujen ja kenkien laittoa sun muuta. Ja näin, niin mä palaan nyt näyttämään näitä juttuja. Eli mulla on myös äitiyspakkauksesta olevia juttuja, mitä mä näytän tässä, koska siinä oli tosi paljon kaikkia ihania juttuja, mitä mä haluan esitellä. Mutta mä itse asiassa tänään kävin äitin kanssa kirpparilla. Ja sieltä äiti osti sit meidän babylle tämmösen ihanan podin, missä on tämmöisiä ihania eläimiä. Ja mun miehen lempieläin on apina, joten hänen mieleen erittäin ihana podipuku. Sitten oli tämmönen toinen podi, tosi pieni, 68 koko. Tässä on niin kuin joku kaupunki, onks tässä? Ja näistä värityksistä sun muista voi jo melkein veikata, että kumpi meillä on niin tulossa. Ja näin. Ja sit on pari juttua H&M:ltä, mitkä mä ostin tässä vähän aikaa sitten. Niin on tällainen 3 osan kokonaisuus. Eli tässä on tää body, tämmönen mikkihiiri. Mä otin koko 62, eli tää on noin. Kyllä tää hetken sille sopii ennen kuin tää menee pieneksi. Tää oli aivan ihana, tää oli joku 15 €. Eli tähän tuli tää body. Sitten tähän tuli, nää on näkynyt siis mun Instagramin puolella ja Snapchatissa. Sitten on tämmöiset housut. Ihanat tämmöiset mikkihiiri, vaikka mä en hirveästi ole mikkihiirestä ikinä tykännyt. Niin kun Disney, onko se Disney-hahmo? Niin on se varmaan, kun tässä lukee Disney. Mut en ole koskaan tykännyt, mutta silti jotenkin tää kuosi on vaan niin ihana ja hellyttävä. Ja mun mies huutaa taas tuolla taustalla, kun se pelaa. Niin älkää ihmetellä, jos kuuluu jotain ääniä. Ja sit vielä se asukokonaisuuteen tämmönen nipo. Aivan ihana tämmönen myssy. Siis mun tekisi mieli pukeutua meidän koiran päälle, kun tää on niin ihana. Mut ehkä mä ootan, että se baby syntyy nytten. Sitten tietenkin ihan must, niin kuin have to, niin kuin pitää olla, niin on I Love Dad neulepaita. Ja tää oli Alessa.
Tää oli oikein hinta 13 €, mutta oli 7 €, joten ei paha, ei paha. Ja tää on koko 74 jo. Tää on jo niinku sitten varmaan syksyllä enemmän sopivampi. Mutta tää oli vaan niin ihana, että en mä voinut jättää sitä sinne kauppaan, kun tää oli siellä silleen. Näin. Ja sitten tässä on yhdet housut, mitkä mä oon joskus ostanut kirpparilta silloin ihan alkuraskauden aikana, kun mä en tiennyt kumpi se oli. Mutta mä tiesin oikeastaan, että se on niinku poika, mutta silti mä niin toivoin, että jos se olisi nyt se tyttö. Mutta mä ostin pinkit tämmöset velour-housut. Mut ei se varmaan nyt tuu käyttää sit näitä, että nää niinku jää sit jollekin muulle. Ei ehkä toista lasta. Mutta tässä on myös, nämä mun on ihan pakko nämä housut näyttää, koska nämä mä oon saanut äidiltä. Mun mielestä nämä on niin hauskat. Nämä on oikeasti varmaan tosi vanhat housut. Mutta siis tää on ihan varmasti joutuu Snapchat-kuvio. Siis mä en kestä. Siis tää on ihan varmasti niinku se Snapchat-haamu. Vaikka nää ei ole mitkä Snapchat-housut. Mutta nää vaan näyttää semmoselle. Nää on aivan hauskat ja ihanat. Ja sit joskus pari vuotta sitten, kun mun pikkuveli oli ihan pieni vauva, ja sit mun pikkuveljellä oli semmoinen ihana yöpuku, ja mä sanoin äitille aina, että jos mä joskus saan lapsen, niin mä haluan sen yöpuvun, että se pitää mulle säästää. Niin se on tämmönen ihana tämmönen tikru. Siis tää oli niin söpö mun pikkuveljen päällä silloin pienenä. Ja mä olin silleen, että mun lapsi niin täytyy saada tää. Koska mulla ei mitään hajua mistä on joskus ostettu. Mutta on niin siis aivan ihana. Siis voitteko niin tajuta? Pieni tikru. Tikru juoksee sit tuolla lattialla. Kottaa, makaa, ryömii tai jotain semmoista. Tää on aivan ihana. Sitten tääkin on saatu äitiltä. Tämmönen body. Että jos minä en nuku, niin ei nuku muutkaan. Ja tää on niinku tämmönen sitten kokonaisuudessaan. Ja sitten kirpparilta on varmaan tämänkin joskus ostanut. Tämmösen I love mom, dad, body. Tää on itse asiassa aika pieni, no 68. No joo. Tää oli kyllä. Ja nämä kirpparivaatteet ei varmaan vauvavaatteet maksaa tosi vähän, että pari euroa. 50 sentilläkin saa ihan hyviä vaatteita. Mut jotkut on kyllä tosi ylihinnoiteltu, että sen on huomannut. Sitten äitiyspakkauksessa tuli sitten tällainen pehmolelu. Tää oli tosi ihana. Muistin nimi antaa tää kyllä Daisylle. Mutta no. Tää on meidän sit vauvan eka pehmolelu. Sitten perus vesimittari. Hammasharja. Mulla taitaa itse asiassa olla jo yksi. Ja sit mulla on vauvalusikka. Sitten ihan perus kuumemittari. Ja sitten tää äitiyspakkauksen kirja. Tämmösiä jotain peruskuvioita tai tällaisia. Tässä on nyt jo suomea ja ruotsia sekaisin. Sitten perus vauvaharja. Sitten on vaippoja jonkun verran jo tullut äidiltä jäänyt. Jotain vaippoja, mitä on ollut mun pikkuveljellä ja sitähän muualtakin on saanut. Ja sitten, no tää ei oo periaatteessa, tää ei niinku tarvii enää tätä juttua, minkä näytän seuraavaksi, niin tarvii enää sitten vauvan syntymän jälkeen. Mutta tää on nyt mulle raskausaikana ollut tosi kiva juttu. Angel Sounds, eli vauvan niinku, sydänkuuntelulaite. Eli tässä on niinku tää ite laite. Ja sit vaan nää läpät. Miten nää menee ees? Läpät vaan korviin ja sit pistää tän päälle. Ja tässä on apteekista ostettua tämmöstä rasvaton geeli.
tällaista. Mut sit oli mulla oikeastaan semmoista ultrageeliä, mutta se oli ihan sikakallista. Se oli ihan pikku tuubi ja se oli joku 6 €. Mä olin sieltä, en mä osta niinku enempää. Sitten tätä vaan mahaan niinku päälle näin ja sieltä kuuluu sitten vauvan niinku sydänäänet. Mutta mä en ole enää käyttänyt tätä sen jälkeen, kun meidän vauva alkoi liikkumaan tuolla mahassa. Että mä tiedän, että se on kunnossa, kun se liikkuu siellä. Ja se liikkuu päivittäin ja välillä se on ihanaa ja välillä se ei ole niin ihanaa, että vois välillä rauhoittua niinä oikein virkeinä hetkinä. Sitten on erilaisia tämmösiä vauvalle tarkoitettuja leluja ja nää on siis kaikki ihan mun äidiltä, että siltä on jäänyt, niitäkin on jo jonkun verran. Sitten oli hauska tämmönen meidän vauvan kirja. Ja tää on niinku äitiyspakkauksesta tullut kirje aikoinaan. Ja miltähän vuodelta tää niinku on? 86. Onpa vanha. Kuitenkin täällä on näitä hauskoja kuvia. Ja tuossa on niinku toi äiti ja vauva, niin sanotusti idyllinen äiti. On näyttänyt niinku tolta kirjan mukaan ja sitten kun mä katson itteeni silleen en löytä hirveästi samaa. Ja isä näytti, idyllinen isä, niin tuolta. Ei tää on varmaan joskus mun isoveljen aikaa tullut kirja äitiyspakkauksen mukana. Sitten ihan äitiltä perus tämmöstä neuletakkia vauvalle, missä on sitten tämmöiset nahkapalaset täällä kyynärpäissä. Tää on varmaan ollut mun pikkuveljellä. Sitten perus siniset reinot. Nämä on tosi ihanat, niin pienet. Mä sain nää äidiltä heti alkuraskauden aikana, niin toisaalta mä toivoin sitä poikaa, koska nämä oli niin ihanat äitiyspakkauksen vaatteita. Eli siis ihan perus tämmöistä bodia. Täällä oli tosi poikamaisia. Tää oli siis 2016 vuoden äitiyspakkaus, minkä mä sain. Ja täällä oli tosi poikamaisia vaatteita. Niin kuin näkyy, tosi paljon sinistä. Mutta tää oli kyllä ihana. Mä tykkään kissoista. Onko tässä edes kissoja? Onko ne kaikki koiria? No ei varmaan kaikki koiria sitten. Mutta tää oli tosi ihana. Ja sit oli tää. Tää oli myös yksi mun miehen suosikki, koska apinat. Että tosi kivoja vaatteita oli tässä äitiyspakkauksessa, että paljon oli semmoista yksinkertaista basic-sävystä ja sitten oli näitä erikoisen värisiä tai näitä kirkkaita, mutta ne kirkkaat kaikki oli poikamaisia. Nämä oli yhdet mun suosikit. Tämmöiset housut. Mä rakastan yli kaiken tämmöistä mintun vihreätä. Ja mulla on itse asiassa yksi mintun vihreä värinen hupparikin meidän vauvalle. Mutta se oli tarkoitettu vähän silleen, että se on niinku tyttöjen huppari, mutta kyllä mä ajattelin käyttää sitä sillä. Sitten oli pari tämmöiset ihan peruspökät. Näin. Oho, mites päin nää on? Eli ihan siis tämmöistä perusharmaat niinku tämmöiset pökät ja sitten on toiset tällaiset, missä on tämmönen raitakuvio. Sitten tääkin oli yksi mun suosikki body, tämmönen kietosumallinen. Ja sitten nämä sukat oli yli ihanat. Nämä on kyllä tosi ison näköiset, että ne on oikeasti varmaan jo niinku 1-vuotiaalle lapselle. Jos niinku mä aukasen nää nyt. Jospa ne ei häviä nyt. On kyllä tosi ihanat. Olikohan tossa niinku nyt tarpeeksi? En tiedä. Mä voisin ehkä tehdä sitten myöhemmin jonkun toisen osan niin kuin noista vauvan jutuista, koska oikeasti noita siis on ihan hirveästi. Että mä voin näyttää meidän vauvan niin kuin vaatekaapin. Eli tuolta siis lähtee meidän vauvan niin kuin tuolla jotain juttui. Sitten tossa on jotain vaatteita. Tuolla.
täällä. Et tässä on kaikki mitä mä oon saanut äitiltä. Ja nyt puolet vaatteista on tossa sängyn päällä. Koska ne on nyt menossa järjestelyyn. Sitten tossa on vielä toinen ovi, jossa on sitten parit muut vaatteet.